Anteeksi, voinko tehdä jotain? Olen hirmulisko, sö, onko mitään ongelmia? Olen pahoillani, en halunnut keskeyttää asioita. Hän ei ole hyvä uimari ja on vähän liian aikaista, että hän on täällä ilman valvontaa. No, voin vakuuttaa teille, hän on melko turvallinen minulle. Katso, olen varma, että hän on. Mutta sinulla on suuri luokka ja hän voi kadota silmistä, jos et katso. Voi minun henkeni, Sankari on uimaan merestä.